Missä Hagrid viipyy? Arvelin, että sinäkin tulisit. No tietysti tämmöiseen tilaisuuteen pitää tulla. Missä se Hagrid viipyy? Hagrid, sinä tulit viimein. Anteeksi, jos tulin vähän myöhään. Ei se mitään, ainakaan minun mielestäni. Ei minunkaan. No mutta, toin Harryn. Hyvä. Oletko ihan varma, että siis nuo ihmiset ovat hyvä valinta Harrylle? He ovat Harryn ainoat sukulaiset. Mutta ne ovat seudun karmeimmat ihmiset. He ovat kuitenkin hänen ainoat sukulaiset. Pitäisikö hänet viedä jo? Kuulitteko? Auto tulee. Harry tulee. Au! Hei, kattokaa, mä laskeudun oikein päin. No ihan se. Minä Elli jäi. En tiedä. En ikinä jättäisi lasta tuolleen auton alle. Mutta pitäisikö Harry viedä? Elli vie hänet sinne ovelle. Selvä. Tule Dumbledore. Hyvä on. Muista, että minun pitää muistaa, että Harry tulee vasta 11 vuoden kuluttua Tylypahkaan kouluun. Hei hei Elli, hei hei. Aina minä saan kaiken homman. Harry, anteeksi, että joudut tänne karseeseen perseeseen. Suoraan sanottuna tuolleen, mutta perheeseen. Harry. Muista aina, että tulet joskus tuonne kouluun. Hei! Ällöttävää. Minun on mentävä. Hui! Kuka siellä tähän aikaan kaputtaa? Dun, dun, dun.